Ja se vielä aloittaa heti Sitä aamusta hyvä. laatukontenttia. Sitä Mikäs hyvä. toi kettua? Joo, toi on tosi hyvä. Somee vaan. Mainostus, mainostus, Paapolla, kukko kaakaa Joo, seuraa. tää on tosi hieno profiili tota. Mä itekin oon tutustunut tähän vähän aikaa sitten, niin tota, kannattaa käydä katsoa, mitä täällä on kaikkea. Kaikkea hyvää uutta tulee kohta ja näin. Huomenta, Markus. Tänne on tuotu meille aamupalatarvikkeet valmiiksi. Täällä on hedelmiä, sitten on puuroa, leipää ja sitten oli tuotu jääkaappiin kanssa vähän tarvikkeita. Syödään aamupalaa ja lähdetään varmaan ihan ensimmäisenä sinne Lumilinnaan. Lähdetäänkö Jesse ja Markus? Tehän olette oikein motivoituneita tähän päivään. Tuutteko te pojat syömään? Yes. Kiitos. Kiitos. Anytime, se olisi 5 euroa. Me tultiin tosissaan eilen illalla tänne Kemiin. Me ajettiin, paljonkohan tänne oli matkaa, 7,5 kilometriä. Oltiin joskus yöllä 12 aikaa täällä näin. Ja me ajateltiin tänään kuvaa nyt täältä Kemistä maideita teille. Mä nukuin viime yön jotenkin tosi huonosti. Mä alkoi närästää kesken yöunia, niin mä en löytänyt mitään muuta apua siihen kuin läkerollit, niin mä oon niitä mussuttanut koko yön. Mut joo, saa nähdä mitä kaikkea me keksitään tänään. Käydään ainakin katsoa toi Lumilinna, me ei olla käyty siellä. Tai siis itseasiassa me ei olla koskaan ennen käyty Kemissä, niin tää on ihan uusi mesta meille kaikille. Niin saa nähdä, toivottavasti he viihdytty tämän videon parissa. Me yövytään tämmöisessä lasi-iklussa, mun mielestä toi on tosi siisti. Tuolla on katossa, mitä mä näytin aamulla, siellä on ikkunat ja sitten tää on ihan kokonaan, niin tonne tulee tosi hyvin valoja, näkee hyvin auringonlaskun ja nousun ja voi olla, että näkyy jopa revon tulia. Ja Markus täällä on löytänyt itsellensä tämmösen leikkikentän, let's go! A vielä kerran. Mä käskin sen laskea kuulista. Tässä on sen näkemys kuulista perse pystyssä. Skraba jäi Helsinkiin. Nyt odotellaan, että auto lämpenee itsestä, että päästään liikenteeseen. Kyllä siitä sulaa. Joo joo, maltti on valtti. Sitä se sulaa hienosti. Jäsen Skraba. Laiskamiehen Skraba. Patricia, pistäkää peukut videolle. Näin.
Nämä seuraavat klipit on tuotettu kaupallisessa yhteistyössä MyProteinin kanssa, ja mä jaan teille ihan tähän alkuun ekana alekoodin. Te saatte tänään ja huomenna tällä alekoodilla 40% alennusta. Ja nyt kun tulee Black Friday, niin perjantaille mulla on teille alekoodi, jolla te saatte 50% alennusta, joten se kannattaa ehdottomasti hyödyntää. Mä esittelen teille muutamia mun lemppareita, mitä mä tilasin heidän nettikaupasta seuraavaksi. Ihan ensimmäisenä mä otin tämmösen MyProteinin, mikä tää on brownie, ja tää on ihan superhyvä, 10/10 tän maku. Mä itse avasin just yhden, me lähdetään tän jälkeen lenkille Jessen kanssa, Markus jää tänne kattoo leffoja. Ja tän lisäksi mä tilasin tämmösen snacksin, tässä on 3.4 g proteiinia, mutta tää tuo energiaa, niin tää on siitä tosi hyvä. Ja tää patukka maistuu ihan kitkatilta, ihan superhyvän makunen. Noitten patukoitten lisäksi mä tilasin treenivaatteita. Mä otin ihan ensimmäisenä tämmösen vaaleanpunaisen setin. Mä laitan kuvan tähän seuraavaan, niin näette miltä näyttää päällä. Ja näistä mä otin koon S, ja tää on tosi napakka tästä vyötäröltä sekä rinnoista, niitä istuu tosi hyvin. Näiden vaaleanpunaisten vaatteiden lisäksi mä tilasin mustat treenihousut ja mustan tämmösen treenitopin. Mä laitan kuvan tuohon seuraavaan, niin näette miltä näyttää päältä. Nämä on kans tosi mukavat, istuu hyvin, paitsi nämä housut on ehkä tämmöiset vähän väljemmät, eli ei purista niin paljon vyötäröstä, jos tykkää, että ei ole niin kireä, niin tää on sulle tosi hyvä vaihtoehto. Mä tilasin pari tämmöistä maskia tämän pandemian myötä, nämä on ihan superhyvät. Nämä istuu tosi mukavasti kasvoilla, ja mä otin näistä myös mustan lisäksi harmaan värin. Lisäksi mä valitsin MyProteiniltä tämmösen Peach Tean. Tää on siitä hyvä, että tää ei ole liian makea. Tässä on 20 annosta ja tässä yhdessä annoksessa on 20 g proteiinia ja hiilareita 0.7 g. Tää on tosi hyvä. Sitten mä valitsin myös tämmösen vegaanisen mustaherukalta makuisen proteiinijuoman. Ja tässä on 11 g proteiinia ja 2.7 g muistaakseni hiilihydraattia. Ja mä otin myös tämmösen shakerin. Pysyy viileänä juomat. Näitä on eri värisiä mulla. Joo, hei! Hyödyntäkää toi alekoodi. Te saatte sillä se 40% tänään ja huomenna. Ja perjantaina te saatte mun koodilla 50% Black Friday kunniaksi. Me lähdetään nyt lounaalle ja sen jälkeen lähdetään varmaan keilaamaan. Mestari on täällä. Mä aina voitan pojat keilaamisessa. Katsotaan miten nyt käy. Muistatteko te, kun me ollaan kuvattu noita My Day-videoita? Ketäköhän viimeksi muuten voitti? Minä. Ei, nyt on pojilla kyllä aivan sekaisin toi muisti. Mennään katsomaan, otetaan round 2, katsotaan kuinka tällä kertaa vielä voiton. Hyvää ruokaa haluaa. Mä en tiedä, kuinka sepän kuva mä löysin Markuksesta. Mikä sun on tosta poskessa? Vesitatuointi. Paljon sä laitat sokeria? Niinpä. Ja Sanna tänään annettiin se juoda kupponen kahvia tuossa lounaan kanssa, että hän kokeili ekaa kertaa laittaa sokeria. Itki kuin nyrkki ohota. Nyt otetaan apteekki. Iskikö ES Jonnelle? No niin, löytyykö moposta viisheppaa saman tien lisää vauhtia? No miten sä sanot? Vittu, sä oot kyllä rotaista. Veit mun jutun. Jesse sanoi äsken, että tulee viisi heppaa lisää mopoa saman tien kuin ES. Ja sitten kävi, että Jesse voitti, mä tulin tokaksi ja Markus valitettavasti hävis. No siis, mä vaan liikin teidän kanssa. Niin, joo, se on totta. Ja muuten olisi tullut täydet. Tultiin käymään vielä illalliseen. Muskis. Kippis.
Täytyy hakea huomiseksi aamupalatarvikkeet. Meillä on huomenna. Mikä se oli se jalokivimestajassa? Joku jalokivimuse. Joo, sitten käydään saunamassa ja sitten meillä oli joku muu ohjelmanumero vielä, niin tulee kans ihan sikakiva päivä huomisesta. Onko tästä? Oikein. Joo. Mulla on tässä vielä muutama työjuttu ja sen jälkeen päästään katsomaan leffaa. Me ollaan menossa tästä suoraan Hankoon, niin mä vien mun äitille tämmösen Yves Rotzerin joulukalenterin. Mä varmaan tykkää tästä tosi paljon. Täällä on jotain kosmetiikkaa. Kosmetiikkaa sisällä. Jesse ei osaa muuttaa vessasta, vaan laitan ovikin. Oletko sä laittanut tänne valoja? Ei. Niin meneekö se kovi menee kiinni se valo? En tiiä. En tiiä. Voi vittu. Heti kun Jesse saa tuon valojen kanssa lopettaa räpläämisen, niin mennään nukkumaan. Noniin, hyvää yötä kaikki Tulee katsojat. Ei, ne valot on nähdään seuraavan videon parissa. Mitä? Valot on melkein vessassa. Niin joo. Jesse menee takas vessaan. Ja taas se menee etsiä sinne katkaisin. Siinä vielä sun katkaisin. Ei toimi. No Peppa sinne laittaa kiinni. Löytykö? Jäti. Jääkö sinne ratkaisemaan ongelmaa? Täällä on joku ihme kuula seinässä. Vittu. Joku se on se kupaa kohuane. Onks vinkkejä? Jes, ja sammuta nyt ne valot ja tuu nukkumaan. En osaa. En löydä. Mikä perkele vessa tällainen on? Jätetään päälle. No niin, hyvää yötä kaikki katsojat. Nähdään seuraavan videon parissa. Kiva kun katsoit tätä My Day. Ja jos seurasit tänne asti tätä videota, niin kommentoi alle. Ei taida olla ketään näin linjoilla. Kommentoi alle päärynä. Kiitos ja hei.